No niin, morjesta vaan kaikille. Mun nimi on Leidonen ja tervetuloa Black Ops 2 live-selostuksen pariin, missä tällä kertaa pelataan Free for Allia Jemenissä aseena MP7, Fastmagillä sekä Laser Sightilla. Perkkänä meillä on Lightweight, Scavenger, Dexterity ja Extreme Condition, eli kolmas perkkä on kaksi kappaletta, eli meillä on perk 3 Creedi käytössä. Fragit ja stunit löytyy ja killstreakina meillä on Spyplane, Lightning Strike sekä Orbital Vesat tai Blackbird tai Advanced UAV tai ihan mitä tahansa haluakaan sanoa. Ja tää on tosiaan ensimmäinen kodilive-selostus, mitä mä teen nyt sitten PC:llä. Eli tässä voi olla pikkasen erilainen fiilis ja perkele, kun se pikkasen erilainen fiilis voi olla kuin konsolilla. Kun tekemään konsolilla yli vuoden verran kuitenkin tehnyt live-selostuksia, niin tää voi olla vähän erilaista nyt yhtäkkiä tehdäkin PC:llä sitten. Ja tosta varmaan näppäimistön ääni kuuluu aika selkeästi tuohon mikkiin, mutta sillä nyt ei ole mitään merkitystä kuitenkin. Varmaan kuitenkin aika reilusti huuto kuuluu enemmän päälle. Heinköhän mä heittää nopeasti, mä en vielä heitä Lightning Strike, mä otan tää yksi jatka tulee ylös. Okei, heitetään Lightning Strike nytte. Lightning Strikea vähän sinne randomilla. Mulla on pikkasen otan nyt varovaisesti tässä, kun alkoi niin tällään äkäseen, hei vaan, alkoi niin tällään äkäseen tää peli, niin mä otan nyt vähän rauhallisemmin, pikkasen kämppään täällä, granaattiin sinne. Siitä yksi jätkä Merciless, 10-0 tällä hetkellä. Olisikohan täällä? Tuleeko takaa? Nyt on paha. Siellä on ylhäällä yksi. Saadaan se alas sieltä. Hyvä. Oi, perkele, takaa tulee. Se alas. No niin, hyvä. Orbital Vesat käyttöön näin. Tähän menee perkele hyvin. Mä olin tosiaan tehnyt tämän videon jo aikaisemmin, mutta mulla... Come on. Olin tehnyt video jo aikaisemmin, mutta... Ja siinä oli... Pelasin kaksi peliä siinä. Oi, perkele, nyt... Näin saadaan sekin alas. Pelasin kaksi peliä siinä videossa, mutta mulla kävi sillä, että noi peliäänet ei ollenkaan tullut siihen nauhoitukseen, niin mä ajattelin, että mä nyt nauhoitan nopeasti uuden videon ennen striimiä. Ja mä ehdin kyllä nyt vaan yhden pelin pelaa tässä ennen striimiä, mutta se nyt ei oikeastaan voi mitään. Ja vittu, menee Orbital Vessan ihan hukkaa, kun tuli se Counter Spy Plane äsken, ja muutakin joutuu vähän varovaisesti ottaa. No sieltä yksi jatkaa alas, hyvä. Ja ei kamaa, mun Orbital Vesat loppuu jo. Tämä ei ole kiva. Orbital Vesat olisi voinut pysyä vielä hetken aikaa. No niin, sieltä Ruthless 15-0. Hyvä. Sieltä yksi tappo. Tuleekohan tässä portaas ketään vastaan? Nyt ei kamaa! 15-0 meni. 15-0 meni siinä, mutta helvetin hyvin alko kyllä. Ja siitä yksi helppo alas. Näin, juuri. Menee hyvin. Onko siinä ylhäällä pyöri mun mielestä joku? Missä se oli? Siinä on varjo. Noni. Ja näin saatiin sekin alas. Tää on paha. Siinä granaattia. Miks mä ammun? Ei mä sain tapu, jes. UAV äkkiä päälle. Sieltä toinen tappo, jes. Pikkasen menee kyllä kunnon keskittymiseksi, kunnon hikoilu tästä, mutta tulee ainakin hyvä matsi. Sieltä tulee yksi jätkä. Ei perkele, se kuusi. 24-2, tää menee mahtavasti. Jaha, 24-3, tää on aina yhtä... Mukavaa kuolla tollaan semisti turhaan. Laittaa jotain Lightning Strikea kuolee siinä samalla saa. No niin, nyt oli kiva. Heitäs tuo granaatti tonne sisälle. Siitä helppo. Ei edes huomannut mua. Leiska cheater, jaha. Mä oon kuulemma cheater. Siitä yksi jatkaa alas, juuri näin. Juuri näin. Siellä on yksi jätkä tulee. No niin, hyvä. Kaksi enää. Saataisko ilman kuolemia loput?
Viimeinen UAV vielä. Ja siitä 33. Se oli hyvä matsi. GG chatti. Se oli mahtava matsi, aivan mahtava. Sen enempää en tosiaan nyt ehdi pelailee, kun toi striimi tuossa aloittamassa. Aikaisemmin tein vähän pidemmän videon, mutta siinä äänet sitten kusas. Mutta tästä tuli oikeastaan aika loistava. Täällä tuli loistava matsi tällainen yhdeksi peliksi. Mutta tässä kohtaa kiitän teitä katsomisesta. Toivottavasti nautitte videosta. Muistakaa jättää kommenttia sekä likeä. Ja katsellaan seuraavassa videossa. Morjes!